pyörimään Olli Matti Järvelä. Järvelä jättää pikkumustan siihen ja Poikola lapaan. Poikola viivaan. Siitä lähtee Rahikaisen laukaus. Välissä on Embrits. Embrits löytää nyt hyvin jäähyaitiosta Emil Leppäsen. Leppänen paikassa. Emil Leppänen! Herra Jumala, mikä maali! Se laittaa yhdellä kädellä rystyllä kiekkoon Erasmus Reijolan. Emil Leppänen! Et sä nyt voi noin laittaa sitä sinne sisään. Emil Leppänen ja kauden ensimmäinen maali ja se on highlight kama. Emil Leppäseltä aivan jäätävä rysty. Kiekko antaa 2-0 johtoon. Emil Leppänen iskee laatan sisään. Vaikka ei tähän mennessä maaleja ole tähän kauteen tullut, niin ei Leppäsellä kyllä mitään korillaa selässä ole. Kun se tällaisen ratkaisun iskee.